Konsta ja Juha Järvinen. Nyt ollaan täällä Satotukun pihalla Vantaalla. No pojat, missä sä ootte tulossa? Ruotsista tultiin laivalla eilen ja illalla purettiin tähän jo pari muutakin asiakasta. Ja nyt ollaan sitten lähdössä vastaamaan tuonne eri paikkaan ja taas sitten illalla laiva ja takaisin Ruotsiin. Oletteko tuolla yhdessä monta kertaa reissussa? Joo, kyllä me ollaan muutama kerta tuossa auto, ei tällä autolla vielä niin oikein näitä kesäreissuja, grillausreissuja oikein päästä vielä tekemään. Mutta vanhalla autolla oltiin pari viikkoakin, oltiin putkeen Ruotsissa ja Norjassa ja näin poispäin. Nyt on kesää ja aurinko paistaa ja kaikilla on hyvä mieli. Kuinka paljon tuolla uudella Scanialla on nyt ajettu? No nyt ajettu tarkalleen 96 000, 100 tonnia menee kohta rikki. Oot siellä Konsta monen luokalla koulussa? Ykkösellä. Tänään et oo koulussa? Niin. Vapaa päivä? Niin. Joo. Joo, me saatiin opettajalta lupa tähän näin. Oli niin hieno tilaisuus, kun päästään lehteen, niin pyydettiin sitä opettajalta lupaa, että